Seuraavaksi patriarkat ohjelmasarjassa käsittelemme Salomoa. Salomo, jonka nimi merkitsee rauhallinen, oli yksi Israelin kuninkaan Daavidin monista pojista. Hänen äitinsä oli Batsepa, yksi Daavidin vaimoista tämän haaremissa. Salomon kasvatuksesta tai koulutuksesta, ei raamatussa kerrota juuri mitään. Jotkut Salomon veljistä, kuten Amnon, Absalom ja Adonia, riitelivät keskenään verisesti havitellessaan kruunua. Salomo kruunattiin Israelin kuninkaaksi isänsä vielä eläessä, vaikkei ollutkaan veljeksistä vanhin. Salomon valtakausi ajoitetaan yleensä vuosien 960 ja 920 ennen Kristuksen syntymää välillä. Salomo lujitti valtansa eliminoimalla vastustajansa heti noustuaan valtaistuimelle, minkä jälkeen hän nosti armeijan hallinnon ja uskonnon johtopaikoille omia ystäviään hän lujitti asemiaan myös vahvistamalla armeijaansa ja hänellä oli jalkaväen lisäksi sotavaunuja ja ratsujoukkoja hän kävi menestyksekkään sotaretken syyriassa ja hän perusti sinne israelilaisia siirtokuntia hallitakseen kauppaa tunnetuin näistä kaupungeista on Mekitto. Salomo jatkoi maassa Daavidin aloittamia uudistuksia. Nousi kapinoita, mutta Salomo pysyi vallassa ja säilytti Israelin suurena. Kapinaan noussut Jerobeam lähti maan pakoon Egyptiin ja Israel solmi diplomaattisen avioliiton taniksessa hallitsevan faarao Siamun kanssa Salomon aikana Israel menetti osan Edomista ja Damaskoksen josta tuli aramin valtion pääkaupunki Silti perustettiin sotavaunujoukot ja linnoituksia vahvistettiin Negevin autiomaahan rakennettiin kastelulaitteita Esjon Keberin satama. Salomo oli suuri rakennuttaja, joka rakennutti esimerkiksi Jerusalemin kaupungin muurin, kuninkaan palatsin ja Salomon temppelin. Muualle valtakuntaansa hän rakennutti esimerkiksi linnakkeita ja kaupunkeja. Foinikian kuninkaan Hiramin kanssa tehtiin sopimus, jolla Foinikia sai rakentaa laivaston punaiselle merelle kauppaa varten. Mutta sen oli luovutettava osa sillä tehdyn kaupan tuotoista Salomolle kuparia louhittiin Israelin eteläosista, Akaban lahden lähistöltä. Kauppa ulottui eteläiseen Arabiaan asti. Salomo nosti Israelin kaupalliseen kukoistukseen. Saaban kuningatar vieraili hänen hovissaan, sillä hallitsijat tarvitsivat toisiltaan kauppatavaraa, ja kauppa-apua. Legendojen mukaan heistä tuli myös rakastavaisia. Perimätiedon mukaan Etiopian kuningassuku Menelikidit johtaa juurensa Salomosta ja Saaban kuningattaresta. Myös Pakrationin suku, joka on hallinnut Armeniaa ja Georgiaa, polveutuu perimätiedon mukaan Salomosta. Kertomusten mukaan Salomo eli loistossa tuhlasi rahaa ja voimavaroja ylettömästi ja piti naisista ja elämän nautinnoista. Salomolla oli suuri haaremi. Raamatun mukaan hänellä oli 700 kuninkaallista vaimoa ja 300 sivuvaimoa. Salomo tunnettiin suuresta viisaudestaan. Tunnetussa tarinassa hän antoi Salomon tuomion, jolla hän ratkaisi lapsen huoltajuuden kahden naisen välillä uhkaamalla halkaista lapsen kahtia, minkä avulla oikea äiti paljastui. Salomoa kuvataan kaikkia Lähi-idän ja Egyptin tietäjiä viisammaksi. Raamatun sanan laskuissa on kokoelma hänen nimiinsä pantuja sananlaskuja ja opetuksia. Runoilijana Salomo tunnetaan laulujen laulusta. Salomon ulkonäöstä Raamattu ei kerro mitään, vaikka hänen kaikkien edeltäjiensä ulkonäköä Teksteissä oli kuvattu. Jerusalemin temppelin rakentamisen vuoksi veroja oli korotettava. Suvaitsemalla vieraitakin uskontoja, Salomo ärsytti toiminnallaan juutalaisia. Temppelin rakentaminen työverona herätti nurinaa kansassa sekä Salomoa että Jahven papistoa vastaan. Kiristynyt verotus lopulta hajottikin valtakunnan Salomon kuoleman jälkeen. Salomon jälkeläisille jäi eteläinen Juudan kuningaskunta. Salomo pyysi Jumalalta viisautta ratkaista kahden naisen välinen riita-asia. Samalla Salomo sai viisautta taloudenhoitoon, armeijan johtamiseen ja muuhun kuninkaan toimimiseen ja hän tuli kuuluisaksi viisaudestaan. Salomon tuli tunnetuksi myös rikkaudestaan ja leveästä elämäntyylistään. Salomon valtakunnassa esimerkiksi hopea oli käynyt täysin arvottomaksi. Salomon tuomio on yksi hänen viisautensa osoitus. Luen seuraavaksi Ensimmäisestä kuninkaiden kirjasta, luvusta kolme, jakeet 16-28. Salomon tuomio. Noihin aikoihin kuninkaan puheelle tuli kaksi porttoa. He astuivat hänen eteensä, ja toinen heistä sanoi, Herrani, kuule minua. Minä ja tuo nainen asumme samassa talossa. Hän oli läsnä, kun minä synnytin lapsen, ja kun oli kulunut kaksi päivää siitä, kun minä synnytin, silloin myös tuo nainen sai lapsen. Me olimme kahden talossa, ei ollut ketään muuta. Tuon naisen poika kuoli yöllä, hän oli nukkuessaan tukahduttanut sen. Silloin hän nousi, keskellä yötä ja otti poikani minun vierestäni. Minä nukuin ja niin hän pani lapsen viereensä makaamaan ja asetti kuolleen poikansa minun viereeni. Kun aamulla nousin imettämään poikaani, se oli kuollut. Minä tutkin silloin lapsen tarkoin, eikä se ollut minun synnyttämäni poika. Toinen nainen sanoi: "Tuo ei ole totta. Minun poikani elää, sinun poikasi kuoli." Toinen vastasi: "Ei tuo kuollut. On sinun poikasi. Minun poikani puolestaan elää." Näin he riitelivät kuninkaan edessä. Kuningas sanoi: "Tämä nainen väittää, että elävä poika on hänen ja kuollut tuon toisen." tämä toinen taas sanoi ettei se ole totta kuollut poika on toisen ja elävä hänen hakekaa minulle miekka kuningas sanoi miekka tuotiin kuninkaan eteen hän antoi käskyn halkaiskaa elävä lapsi kahtia ja antakaa toinen puoli toiselle toinen toiselle Silloin rakkaus lapseen pani elävän pojan äidin puhumaan, ja hän huudahti kuninkaalle, Herrani, anna lapsi hänelle, älä anna surmata sitä. Mutta toinen sanoi, ei minulle eikä sinulle, halkaiskaa vain. Silloin kuningas lausui, antakaa lapsi tuolle, joka ensin puhui, älkää tappako sitä, hän on lapsen äiti. Kautta koko Israelin levisi tieto tuomiosta jonka kuningas oli antanut. Kaikki alkoivat kunnioittaa kuningasta sillä he näkivät nyt että hän oli saanut Jumalalta viisauden tuomita ja hallita oikein. Jumalan edessä paljastuu kaikki salatutkin asiat. Väärän äidin kateus toimi näkyvästi Salomon edessä. Jumalan tuomio on oikea ja sisältää rakkauden läsnäolon. Jeesuksessa me olemme Jumalan vapauttaman tuomion kohteena. Saamme elää, elämämme iloiten aina Herrassa. Evankeliumin vieminen on tärkein tehtävämme maailmassa. Siihen saamme voimaa Jumalalta. Salomon viisauksista voi lukea sananlaskuista. Ne on osoitus Salomonin ajattelusta, hänen arvomaailmastaan ja viisaudestaan tässä elämässä. Hän on sen jättänyt perinnöksi meille tässä ajassa kulkeville myös. Ne ovat ajattomia ja oikeita elämän viisauksia. Daavidin psalmeista, Salomon isän, Daavidin kokemia asioita Jumalan tiellä, voi lukea psalmien kirjasta. Daavidin nimiin on kirjoitettu 73 psalmia. Psalmien sanomassa voi samaistua ihmisen kokemukseen Jumalan koulussa, ihmisen ahdistukseen, vapautukseen ja iloon ja moneen muuhun kokemukselliseen asiaan. Ne ovat hyviä sanoja meille, jotka elämme nyt vuorollamme tässä maailmassa. Niistä saa rohkaisua, tukea, vertaisuutta elämään.